Eli niin kuin tuossa meidän sekä alivaltiosihteeri, meidän alivaltiosihteeri Petri Peltonen että Päivi Nerg, molemmat omissa alistuksissaan hyvin vahvasti nostivat esiin sen, että kuinka tärkeää on se, että me tehdään entistä enemmän yhteistyötä. Ja nyt kun kuunneltiin noita meidän panelisteja, niin myös siellä nousi tämä vahva yhteistyö, asiakasymmärrys, yhteinen tahtotila ja sitoutuminen. Ja niinpä mä sitä mietinkin, että kun hirveän usein puhutaan siitä, että luvat ja valvonta kärkihanke on TEMin hanke, niin mä oon kyllä sitä mieltä, että ei se mikään TEMin hanke ole. Se on meidän yhteinen hanke, jota me ollaan viety porukalla eteenpäin. Ja niin kuin usein tämmöisessä, ja aina itse asiassa, mistä jokainen sen ymmärtää, tämmöisessä monitoimijahankkeessa, jossa on paljon tekemistä ja paljon eri sidosryhmiä ja yhteistyökumppaneita, niin jos ei meillä ole yhteistyötä ja luottamusta, niin se homma ei etene. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että mä oon ollut kans alustasti tässä mukana, ja on ollut ilo tehdä työtä teidän kanssa. Meillä oli semmoinen tiivis porukka siinä alussa, joka laajeni pikkuhiljaa ja voi todeta JFK:n sanoin, että we had a dream. Meillä oli semmoinen yhteinen tavoite ja tahtotila siitä, millä tavalla meidän mielestä näitä asioita pitäisi entistä paremmin viedä asiakaslähtöisemmin eteenpäin. No, mistä tämä kaikki alkoi? Jussi-Pekka tuossa alussa totesikin jo, että meillä oltiin pääministeri Sipilän hallituksen aloitusvaiheessa ja oikeasti aika lähellä tätä vaihetta, mitä me ollaan nyt 4 vuotta myöhemmin. Silloin meillä oli kyllä hallitus ja heti juhannuksen jälkeen, kun viranomaiset yleensä lähtee lomille, niin meillä pääministeri ja kuntaministeri yllätti meidät ja lähetti kaikille digiloikkakirjeen. Eli se lähti ei pelkästään viranomaisille, se lähti yksityisille, kansalaisille, jolla meitä haastettiin tekemään sellaisia aloitteita, jolla me vietäisiin tätä digitalisaatiota ja sen mahdollisuuksia entistä nopeammin ja ehkä isommin harppauksiin kuin aikaisemmin eteenpäin. Tähän haasteeseen saatiin kesäajasta huolimatta 263 erilaista ehdotusta ja niistä 41 kohdistui lupiin, ilmoituksiin ja valvontaan ja siihen liittyvään toiminnan kehittämiseen ja digitalisaatioon. Ehkä parasta, mitä silloin valtiovarainministeriössä tehtiin, oli se, että ei lähdetty näitä 263 erilaista hanketta arvottamaan niin siinä listassa, vaan nämä koottiin kokonaisuuksiksi ja niitä lähdettiin viemään yhdessä eteenpäin. Ja tästä luvat ja valvonta kokonaisuudesta TEM sai syyskuun lopussa VM:ltä toimeksannon, että tehkääpäs yhteinen ehdotus siitä, millä tavalla tämmöistä asiakaslähtöistä kehittämistä voisi viedä eteenpäin ja millainen etenemismalli ja 2 esiselvitystä. Ensimmäinen, johon kutsuttiin mukaan kaikki nämä 41 viranomaistoimijaa, jotka olivat tämän ehdotuksen tehneet, niistä omista tavoitteistaan lähtien me muodostettiin tämmöisen asiakaslähtöisen kehittämisen malli ja sitten tätä yhteistä mallia koestettiin 2 kokonaisuudessa, jotka me yhdessä valittiin. Nämä 2 asiakaslähtöistä palvelukokonaisuutta on täällä jo aiemminkin mainitut teollisuuslaitoksen muutoshanke ja tapahtumajärjestäminen. Kesällä 2016 me sitten vihdoin saatiin hankkeelle rahoitus ja syksyllä 2016 lähdettiin liikkeelle. Näissä meidän yhteisissä työpajoissa, joissa näitä 2 esiselvitystä vietiin eteenpäin, oli vahva edustus sekä virastoista, mutta ennen kaikkea meidän yhteisistä asiakkaista. Ja aika nopeasti siellä nousi esille asioita, joita meidän pitää tarkastella vahvemmin. Me puhuttiin asiakaslähtöisyydestä. Jokainen itsensä arvostava hanke oli sen sinne kirjannut, mutta me todettiin hyvin nopeasti, mitä meidän panelistitkin totesivat. Asiakaslähtöisyys oli minun virastoni palvelu ja minun virastoni palvelun asiakkaat. Ja tässä vaiheessa todettiin, että nyt meidän on syytä kääntää kuppi nurin päin. Eli lähteäkin siitä, että meillä on yhteinen asiakas ja millä tavalla me viranomaiset paremmin yhteen toimimalla pystymme parempaan palveluun silloin, kun on meidän asiakkaan tarve. Prosessit ovat hitaita, vaatimukset ovat epäselvät, vaihtelee. Kansallisten viranomaisten ja kuntien yhteistyö on vähäistä.
Tapauskohtainen räätälöinti on vähäistä, riippumatta siitä, onko iso vai pieni hanke, iso vai pieni lupa. Prosessi on täysin samanlainen. Poikkihallinnollinen yhteistyö puuttuu lähes kokonaan. Meillä ei ole puitteita tietojen yhteiseen hyödyntämiseen, vaan sitä samaa tietoa pyydetään useasti. Ja vaikka me ollaan sitä digiloikkaa tehty, niin kuin panelistitkin totesi, viimeiset 10 vuotta, niin silti iso osa on sähköistämättä ja me tehdään edelleen hirveän paljon manuaalista työtä. No, kyllähän tämä meidät herätti. Todettiin, että jotakin meidän täytyisi tälle tehdä. Millä tavalla se näkyy meidän hankkeen tavoitteissa ja millä tavalla siinä meidän yhteistyössä. Sen lisäksi me tehtiin selvitys siitä, tämä oli kaikki sitä käynnistysvaihetta, millä me haettiin sitä yhteistä ymmärrystä sille, mihin suuntaan me ollaan aidosti menossa ja mihin me ollaan valmiita sitoutumaan. Siitä huolimatta, että me ihan hyvin vahvasti, meillä oli yhteistä tahtotilaa, mutta sen kiteyttäminen ja siihen sitoutuminen, niin kuin me ymmärretään, vie aina aikaa, riippumatta siitä, kuinka hyvä porukka on kyseessä. Ja tämän lisäksi me tehtiin sit sitä, että me katsottiin, että millä tavalla, jos tällä mallilla lähdetään viemään eteenpäin näitä asiakaslähtöisiä palvelukokonaisuuksia ja palvelumuotoilemaan, niin minkälaisia hyötyjä meillä on lupa odottaa ja minkälaisia hyötyjä meillä on lupa tarjota sekä meidän omille esimiehille että meidän asiakkaille. Tapahtuman järjestämisen osalta todettiin, että jos tämä malli lähtee liikkeelle, noin 70% säästö tulee työajassa silloin, kun se tapahtuman järjestäjä sitä omaa tapahtumaansa varten niitä lupia hankkii. Teollisuuslaitoksen puolella todettiin se, että hyötyjä kyllä siitä, että aikaa säästyy ja hallinnollista taakkaa säästyy myös viranomaisilta, mutta myös asiakkailta, mutta se suurin hyöty on siitä, että voidaan puhua 3-6 kuukauden vähintään kuin se, että meillä on yhteinen asiakas ja meitä on monta toimijaa, joiden pitää toimia entistä paremmin yhteen. Ja näinpä meidän tavoitteena on se, että me pyrittiin siihen, että meillä on hallinnon tasot ja viranomaisrajat ylittäviä asiakaslähtöisiä palvelukokonaisuuksia, joita me mahdollistetaan sillä, että me toteutetaan tämmöinen yhteiskäyttöinen digitaalinen palvelukerros, jossa on yhteisiä toiminnallisuuksia. Tarkoitus ei ollut rakentaa uutta mammuttimaista asiointiratkaisua, vaan nimenomaan sitä, että me luodaan digitaalinen palvelukerros, joka yhteensovittaa ja mahdollistaa sen eri viranomaisten asiointijärjestelmien yhteentoimivuuden, mutta tarjoaa myös niille asiointiratkaisuja, joilla sellaista itsellään ei vielä ole. Me puhutaan vahvasti siitä palvelukerroksesta ja se varmaan onkin tämän iltapäivän tai aamupäivän niin kuin lopun suurin anti, kun Kari Valde tulee kertomaan ja näyttämään, että nyt meillä on muutakin kuin kasa PowerPointteja. Meillä on ihan aikuisten oikeasti tarjota ensimmäinen vaihe MVP1:stä eteenpäin. Mutta kyse on vahvasta ja isosta toimintatapamuutoksesta ja siihen liittyvästä ajattelutavan muutoksesta. Ja siinä meillä edelleen, jos me panelisteja kuunnellaan, on iso haaste. Epäilystä siitä, että etteikö me onnistuttaisi, niin sitä ei varmaankaan ole, kun katsoo sitä, että meillä on sali täys ihmisiä täällä ja toinen mokoma tuolla linjojen takana. Tahtotilaa löytyy varmasti, yhteistyötä ja sitoutumista taatusti vielä enemmän kuin silloin 4 vuotta sitten, jolloin silloinkin usko oli aika vahva. Nämä 4 painopistettä nousi aika nopeasti siitä, mitä me tällä hankkeella haetaan. Me tunnistettiin hyvin nopeasti se, että tieto tässä on keskiössä. Se, mitä me entistä paremmin pystytään hyödyntämään olemassa olevaa tietoa, ja se, ettei me asiakkaalta pyydetä sitä tietoa useaan kertaan. Ja että meidän tieto on mielellään rakenteisessa muodossa, jotta meidän tietoa pystytään hyödyntämään tekoälyn, analytiikan ja automatisaation hyödyntämiseen. Täällä nousi esille se, että me ei riittävästi tehdä yhteistyötä. Tuolla nousi meidän Kemidigi-hanke, josta jo Kimmo Peltonen totesi, että se on mainio hanke, joka on alittanut sekä aikataulun että budjetin, mutta se on kytkettynä jatkossa osaksi tätä meidän luvat- ja valvonta-alustaa
Nimenomaan siitä syystä, että sitä tietoa, mitä sen Kemidigin kautta pystytään saamaan, niin sitä, mitä tarvitaan näissä luvituksissa, niin se saadaan sitä kautta. Ei tarvitse enää uudelleen sitä mihinkään viedä. Toinen iso kokonaisuus on se, että meidän pitää ihan oikeasti lähteä miettimään, aina kun me kehitetään, että jos tämä on meidän asiakas ja hänen tarpeensa, mitä muita viranomaistoimijoita hän tarvitsee, jotta tämä asia pystytään hoitamaan. Eli meidän pitää pyrkiä siitä viranomaislähtöisyydestä asiakaslähtöisyyteen. Meidän pitää pyrkiä siihen, että asiakasta ei kiinnosta se, kuka hänelle palvelun tuottaa. Ja nämä hallinnon tasot ja organisaatiorajat pitää tässä meidän uudessa toimintamallissa pystyä ylittämään ja sitä kautta saamaan se asiakasymmärrys entistä paremmaksi. Ja me hyödynnetään yhteisiä ratkaisuja ja totta kai kansallinen palveluarkkitehtuuri on tuolla takana. Tässä näkyy, en mene tähän sen pidemmälle, mutta tässä näkyy niin kuin kaikissa isoissa hankkeissa. Syheröä löytyy, paljon on tehty ja paljon vielä pitää tehdä ennen kuin me maaliin päästään. Tämä on ehkä jo pikkasen naivia, kun kaikki vannoo sen yhteistyön nimiin. Mutta yhteistyötä tämmöinen iso hanke tarvitsee monella tasolla ja eri osa-alueilla. Meillä on ollut palvelumuotoiluhankkeita. Me ollaan tehty vahvasti yhdessä kokonaisarkkitehtuuria, sanastotyötä. Me ollaan rakennettu palvelukerrosta, luodaan hallintamallia ja mahdollistetaan toimintatapamuutos. Täällä on aikaisemmin jo tullut esille nämä meidän asiakaslähtöiset palvelukokonaisuudet, teollisuuslaitoksen muutoshanke, tapahtumajärjestäminen, kaivoksen toiminnan aikainen valvonta, maaseutuyritys ja sote-yrityksen perustaminen ja siihen liittyvä rekisteröinti. Ja Janalla on tulossa uusia hankkeita, seuraavana varmaankin energiasektorin uusi kokonaisuus. Näissä palvelumuotoiluhankkeissa käytiin siis yhdessä asiakkaiden ja viranomaistahojen kanssa. Kuvattiin sitä toimintatavan muutosta, siitä tulevaisuuden tavoitetilaa ja niitä muutoksia, mitä se edellyttää. On se sitten toimintatapaa, säädöksiä, tiedon keräämistä, tiedon hyödyntämistä. Tai jopa sitä, että tarvitaanko tämmöisiä prosessin pätkiä, tämmöisiä lupia, riittääkö ilmoitus vai miten edetään. Tehty yhteistä arkkitehtuurityötä. Ja nyt ollaan siirtymässä siihen aikaan, että ensimmäisiä käyttöönottoja jo suunnitellaan. Meidän palvelukerroksen ensimmäinen ulostuleva kokonaisuus kulkee nimellä MVP-versiot. Me olemme jakaneet sen kolmeen eri osaan. Ensimmäinen on valmistunut 18.4. ja seuraava tulee alkusyksystä ja kolmas tulee loppuvuonna. Tämä palvelukerroskokonaisuus pitää sisällään kaiken kaikkiaan 45 toiminnallisuutta, josta noin puolet on valmiina ja käyttökelpoisia tämän MVP-kokonaisuuden valmistuttua. Ja niin kuin kaikki hyvä päättyy joskus, niin tämä hankekin päättyy. Ja ollaan siirtymässä ja valmistautumassa siihen, että hankkeesta siirrytään toimeenpanoon ja käyttöönottoihin. Eli ollaan luomassa hallintamallia, erilaista ohjeistusta, pelisääntöjä ja konsepteja sekä tukemassa noita meidän viranomaistoimijoita siinä, että he pystyvät ottamaan ja integroitumaan osaksi tätä palvelukerrosta ja siihen liittyviä kokonaisuuksia. Ja tämä oli se meidän yhteistyön elinkaari. Aika nopeasti juoksutettuna, aika ylätasolla kuvattuna, mutta tähän kannatti ryhtyä. Me oltiin hyvä porukka, ollaan sitä edelleen, ja nyt haasteet sille, että käyttöönotot onnistuu ja me pystytään laajentamaan ja viemään eteenpäin sitä toimintamallia, joka tässä on luotu. Kiitos.